Jaha, ja aamukahvi on valmista. Tuossa... Oletteko kahtanut tää... Tempatio Islandi? Tää saatana ohjelmata, missä ne parit mennyt sinne saarille. Sitten kahtata, ruppeeko ne pettämään siellä. Pettämään siellä toisiaan, niin... Kyllä minä sanon, että kyllä on tekaastu. Kyllä taattaa olla tekaastu ohjelma, kuule. Aamis kirjoitettu tuo, eihän tuolla saisi varmaan edes tehdä mitään. Tarkat ohjeet on tonne, mitä sopii tehdä, saatana. Yhden parihan ne on tuonne ottanut, kellä on se suhe jo muutenkin vituilla, se on se Simo. Simo ja mikä se on se akanimi, niin tuo on se pari todennäköisesti, joka on tuossa tullut lopettämään ja muut se leviää sitten mukaan niinku ihan samalla lailla kuin joku saatanan Big Brotherikki, niin vittu käsikirjoitettuhan se on sekin ohjelma. Siinäkin on tarkat ohjeet varmaan, mitä sillä saa tehdä ja mitä ei. Minä jos menisin sinne Big Brotherin, niin minä äkkät nussusin siellä ihan siellä olohuoneessa sohvilla. Siellä sohvalla on vaan takkoa päin, kun lähelökyttelis menemään, kuule. Eivät varmaan näe tästä leikkansa. Vittu kun alasti petäis kuule olohuoneessa takkoa päin, akkoa kannikkaa ja huutas. Hihaa, MK boy, vittu ei minä. Eivät varmaan näe tästä leikkansa. Ja sitten kellä on se, että pystyt netistä suorana kasvamaan, niin vittu laittaa saatte lähetykset kiinni, ihan varmaan. Seuraavana aamuna sanoisin, että olet rikkonut sääntöjä, vittu joudut pihaa. Kun tämmönen TV-yhtiö, kun tarpeeksi maksas vaan, niin saisivat asentaa tänne minun luokkamäärät, niin tota... Katsottaisiin, että mikä se on se sitten tottuus näihin varattujen naisten kohdalla, että... Mitenkä se niinku todellisuudessa mennö se homma ja... Blackwurzelillä varmaan tullut Saksanpaimen koirasta. Saksanpaimen koirasta tuo suojelu vietti, niin se kuuluu joka helvetin iänen tuota pihalta, varmaan kun kärpänen niin lenttä, niin... Korvat höröillä, anna kuuntelua. No ei siellä kukka oo. Noi. Mulla se leivys, että isoin mussuttajarinki, paskan mussuttajarinki, niin se tullut saatana Pielaveeltä. Pielaveen rottarinki. Ja tiedän myös nimiä nyt, ketkä sitä Pielaveen rottaringista niin tuota lässyttää. Ja tässäkin tappaksen niin kaikki on täysikäisiä, saatana. Tässä ihan seuraavalla, kun minä tiedän nyt näitä nimiä, niin tuota... Silloin tällä... Kun niitä tullut silloin tällä vasta, niin tulla milloin missään, niin tuota... Minä olen vähän seuraillut, että miten ne niinku käyttäytyy sitten, kun minä tiedän mitä ne on puhunut, niin minä katson sitten, olen seurannut, että miten ne on niinku käyttäytynyt, kun ne tullaan vastaan, niin... Melkein kaikki toimii samalla lailla, eli ne kahtelivat muuta. Muuta ruvetaan kahtelemaan siinä kohdassa, kun vastaan tullut, niin siinä se näkyy tuossa, että minkälaisia rottia. Mutta siinähän se näkyy taas, minkälaisia rotaat on. Rotaat on just tuommoisia, että ne luimuvaa sitten nuoma esiin ja näin. Ja, niin tuota, että terveisiä sinne Pielaveen rottaringille, niin voitte te tulla ihan naama etteni niin sanomaan, jos teille jotta asiata on vai pitääkö minun tulla? Vai pitääkö tässä nyt niin päin tehdä, että minun pitää tulla, kun minä tiedän muutamia puhelijoita sieltä, niin pitääkö se minun tulla kyselemään? Voisin tässä nyt seuraavan kerran tehdä niin, että kun pasta on tullut, niin laitetaan kamera pyörimään ja kysellään vähän tunnelmia. Kun juttu siellä porukassa tuntuu niin hyvin luistava, niin katsottapas luistaako se sitten. Rottaringissa tämän pätkän jälkeen niin yksi ottaa puhelimen kättä heti ja... Vittu, pottu tietää meidät, vittu! Ja samalla vittu perse ruppee huutamaan kuin papuvata. Pottu tietää meidät. Bim bom! Blackout. Hei, tämä sattuu videota, taattaa nyt olla linjalla. Jokuhan mulle laittaa jossain vaiheessa viesti, että se on 3 vuotta seurannut minun videoita, niin nyt oot mennyt vähän... Että nyt meni kyllä vähän eilen luissa, että... Kesällä tullut 2 vuotta täytteen. Olen vielä sanonut, että olet liian vähän tehnyt videoita, niin vähän ihmetyttä, että mikä se on homman nimi. Ja
Toinen kausi pottukoiraa alkaa lähestyä loppumaan. Mitä käänteitä tulemme näkemään ennen toisen tuotantokauden loppua? Pielaveden rottaringi, verkko alkaa kiristymään. Tuleeko pottukoira näyttämään videolla? Kuinka rotat käyttäytyy livenä? Kaikki tämä ja paljon muuta ennen toisen kauden loppua. Se on vittu ciao.